Käykö sinulle semmoinen veto? Sä menet maaliin. Joo. Jos mä teen pilkusta maalin, mä saan vetää sun persuksille samalta pisteeltä. Sopii. Jos sä torjut, sä saat vetää. Hei, jos sä teen, niin sä saat vaikka 2 metrin päästä ampumaan. No niin, Raine. Rampe, vanha ystäväni. Onko se ready, Lassi? Joo. On nimittäin aika lyhyt kaveri. Mä tiedän, mitä pitää tehdä. Ole hyvä. Pyllistät vaan. Sä viet sen siihen pilkulle sen pallon. Ei, kun se oli sovittu samalta pisteeltä. Heti yrittää. No niin. Hyvältä näyttää. Etkä mennä kovaa. En missään nimessä. Elä kato tänne. Oh! Siinä oli sun mahdollisuus. Joo. No niin, Lassi. Muuta kuin perset pystyy. Tää on terveisiä. Mul. Oh! Oh. Nyt mä tiedän, miltä niistä tuntuu, jota mä ammun aina.